Joulunpyhinä sattui harvinaislaatuinen tapaus, kun 4 veljeksen oma isä ilmiantoi poikansa pankkiryöstöistä. Esitutkinnassa on paljastunut, että pojat ovat myös laajamittaisen bensiiniautomaattien tyhjennyksen takana. Tähän mennessä niin kutsutuille Daltonin veljeksille on luettu syytteet 94 ryöstöön tai ryöstön yritykseen. Vankeusrangaistuskaan ei kaikkien mielestä ole riittävä. Nyt käy. Ei tässä mitään armahduksia ruveta anomaan. Vankila vaan. Se tekee pojille hyvää. No, koita nyt pärjäällä siellä kansankorkeakoulussa. Joo, ei mitään tulitikkuleikkejä. Ei. Tuu sit lomilla kattoo. Joo, mä tuon teille mustikoita ja vehnäjauhoja, niin ei pääse juuret unohtumaan.